Se on moro YouTube. Tota, joo, mä pääsin sieltä katkolta meneen sunnuntaina. Vielä mä en tässä videossa aio kertoa, että niinku siitä katkosta sen enempää. Mä teen siitä ihan oman video. Mut joka tapauksessa mä oon takas pelikentillä, takas toiminnassa. Takas sieltä ja vähän pääsin jaloilleni taas ja tämmöstä. Ja on mennä ihanaa. Vieläkin on tosi pieniä viekkareita. Oikeesti, älkää ikinä vetäkö supua. Ei, se on niin paska-aine, että älkää ikinä oikeesti jääkö siihen koukkuun. Ja jos ootte koukussa, niin hankkiutukaa siitä eroon ja nopeasti. Mut joo, niin pääsin sunnuntaina sieltä tuolta katkolta ja kävin porukoiden kanssa mökillä syömässä ja kävin uimassakin ja oli just auennut rannasta sen verran. Just sen verran oli auennut jäät, että pääsi uimaan siitä ja kävin saunassa ja uimassa ja oli aika siistiä. Tilasin semmosen longboardin, tietysti semmosen pitkän skeittilaudan kanssa ja mä ajattelin lähteä teloon itteni sinne tonne Tampereen mäkiin. Ei vaan, pitää ottaa varovasti, mutta kiva niitä kokemuksia jostain saada, jos ei niinku jaksa enää sitä kamaa vetää. Joo, ja sit mä kävin just postista hakee. Sairastaja lähetti mulle pari paitaa. Käykää kattoo, mä laitan linkit alas, katintavara.fi, sieltä löytyy näitä paitoja ja kaikkea. Sain paitoja ja pari tämmöstä. Okei. Ja käykää sairastajan uusi biisi tsekkaamassa kanssa. Se on kova. Taas sitä mennään. Ja vaikka siinä lauletaan päihteistä ja huumeista, niin ei tarvi ottaa niin tosissaan sitä. Räppiskenessä on aina mukana päihteet joka tapauksessa. Mutta joo, on kyllä siistiä, oli päästä pois sieltä ja himaa ja tommosta. Ja, niinku, jumalauta, että on ihanaa, kun rupeaa ajatus kulkee, pää selkeneen taas pikkuhiljaa. Ja niinku, ei se niinku ole aineiden kyllästämänä, ei vaan toimi ajatus, ei ollenkaan. Jos mä olin niinku aika masentunut siihen, kun mä tein se retkahdusvideon tai aika paskana, niin nyt mä oon kyllä aika iloinen. Vaikka joo, vielä on pieniä viekkareita ja tämmöstä, mutta mä oon ollut nyt 16 päivää ilman mitään ja nyt homma jatkuu taas. Ja mä voin jatkaa taas niitä juttuja, mistä mä itse tykkään. Ja nyt mä en tee kenenkään muun painostuksesta, mä en tee mitään nyt, mä keskityn vähän aikaa omaan itteeni, omaan toipumiseen, koska se on nyt etusijalla. Kaikki muu onnistuu sen jälkeen, kun mä saan itteni kuntoon. Kaikki muu onnistuu sen jälkeen. Mut sit katkosta mä teen kyllä vielä ihan kokonaisen video, missä mä kerron, kun jengi varmaan kiinnostaa, että mitä siellä katkolla tapahtuu ja tämmöstä. Mutta sen mä teen sitä ajan kanssa, kun mä kerkeen. Nyt mulla on niin kiire joka paikkaan nyt. Nyt lähden tänään kattoo, kun HPK voittaa Kärpät tuolla Hämeenlinnassa. Lähden kattoo peliä ja se on oranssi kevät, mikä tulee tästä vielä. Vaikka eka peli hävittiinkin, mutta se oli tiukka peli. Mut joo, siis oikeesti mä oon niin helvetin onnellinen, että mä kävin siellä katkolla niinkin nopeasti, pääsin sinne. Ja on sieltä pois nyt ja se on takanapäin ja nyt mä voin taas keskittyä omiin juttuihin, mutta totta kai mun pitää mielessä muu toipuminen ja hoito ja kaikki, että ei saa unohtaa sitäkään todellakaan. Ei se ole niin, että eikä se katko niinku, ei se katko auta, jos ei niinku ikinä käynyt kuntoutuksessa silleen, että sieltä kuntoutuksesta vasta saa niitä niinku työkaluja, miten pysyy raittiin ja tämmöistä. Mutta itse mä oon kokenut, että vertaistukiryhmät on aika tärkeitä, varsinkin alussa on tosi tärkeää, että käy vertaistukiryhmissä. Nyt mä ajattelin käydä niissä paljon ja soittaa semmosille selville tyypeille välillä ja tommoista. Enkä välttämättä lähde nyt ajautuu tahalleen semmoiseen seuraan, että mikä saisi mut retkahtaan tai missä mun rupesi tekemään mielihuumeita. Mutta oikeesti te olette ollut tosi iso tuki mulle. Oikeesti. Siis niinku jos ennen mulle ei tavallaan ollut ehkä mitään, minkä puolesta elää. No okei, toi on vähän tyhmästi sanottu, totta kai mulla on joku minkä puolesta elää, mutta ei ollut mitään juttuja, mitä mä tykkäsin tehdä, olisin tykännyt tehdä ja silleen, niin tää on ollut aika iso juttu tää mun kanava mulle. Joku mulle sanoi, että ei olisi muka niinku, jotenkin sanoi, että pitäisikö pitää taukoa videoiden tekemisestä, koska se ei ole vastuullista päihdekasvatusta, jos mä en ole itse tarpeeksi hyvällä pohjalla. Joo, en mä nyt lähtiskään mikä kouluun puhumaan, mutta mun mielestä se just on aika vastuullista, että mä näytän miltä se tuntuu siinä hetkessä, kun koittaa niin kuin itse päästä eroon kaikesta ja miten vaikeeta se on. Mun mielestä se on vastuullista päihdekasvatusta, jos joku on vastuullista.
Koska ei kukaan tee, toki on kokemusasiantuntijoita, jotka on ollut pitkään selvänä ja niillä voi olla viisaat juttuja ja tämmöistä, mutta ei kukaan näytä, että mitä se on siinä hetkessä, kun retkahtaa ja mitä se on siinä hetkessä, kun koittaa päästä irti oikeasti ja miten helvetin vaikeaa se on. Vaikeeta, se on vaikeeta, mutta retkahdukset kuuluu siihen hommaan ja mä en halua, että niinku, nyt hommat jatkuu, kun mä pääsin tosta yli ja en mä tiedä, niin, ei mua kannata pitää, tai mä en ite ajattele, jos mä en itse ajattele, että mä olisin B-luokan kansalainen, niin musta ei aina tunnukaan siltä. Mutta onhan toki juttuja, että mua kohdellaan jossain vähän eri lailla, ja sitten kun mä oon retkahtanut, niin mua on kohdeltu vähän eri lailla. Mutta en mä anna niiden painaa mua, mä jatkan mun omiin hommiin, ja ei mua silleen kiinnosta oikeastaan mitä muuta ajattelee. Että kyllä varmaan kun jenkin katsoo, että mikä helvetin jätkä selittää hiihtopiipa päässä jostain kamasta, mutta mä tykkään sitä tehdä ja se auttaa mua, niin ei siinä mitään. Mut hei, te ootte oikeasti ollut tosi iso tuki mulle. Kiitos teille ja kiitos Sairasta ja näistä paidoista. Ja muutkin räppärit saa lähettää mulle paitoja ja mä voin näyttää niitä videoilla. Ja kaikki muutenkin saa ottaa yhteyttä, jos haluaa kaupallista yhteistyötä tehdä, niin täällä on mä pistän mun sähköpostitieton linkit on tuolla alhaalla ja se katintavara.fi on tuolla alhaalla. Mut hei, mä koitan saada tällä viikolla tehtyä sen katkaisuhoitovideon, mut hei, te ootte ollut oikeasti iso apu mulle ja iso motivaatio mulle ja niin. Mä kiitän teitä, että olette ollut mun tukena. Mutta jatketaan seuraavan videon parissa. Tästä nyt ei niin pitkä tullut, mutta ei se mitään. Se on moro. Paitsi hei, tilatkaa, käykää seuraamaan mua Snapissa ja IG:ssä, koska siellä mä päivittelen kaikkea, niin kuin, mitä mä tänne YouTubeen kerkeen koko ajan laittaa. Mutta juu, se on moro.